Mä oon Iida. Ja mä oon Niina. Ja tämä on Irti-podcast. Tervetuloa meidän 13 jaksoon. Tervetuloa. Ja tässä jaksossa me kerrotaan vähän niin kuin kaksoiselämästä, eli niin kuin elämästä lestadiolaisuuden ja muun maailman välillä. Et siitä vähän niin kuin vaiheesta, kun me ei olla vielä irtauduttu siitä, mutta me ollaan vähän niin kuin tekemässä sitä työtä. Joo. Me ollaan molemmat vähän niin kuin eletty semmoista kaksoiselämää silloin jossain vaiheessa. Niin ollaan. Sulla se on ehkä ollut vähän aikaisemmin, Niin koska sä oot eronnut paljon aikaisemmin lestadiolaisuudesta. Ja mulla vähän myöhemmin, mutta musta tuntuu, että mä kyllä elin aika pitkään semmoisessa vähän kaksoiselämävaiheessa. Kuinka pitkään suunnilleen? No en mä tiedä, lasketaanko kaikki semmoiset, että jos mä oon alkanut jo ala-asteella kuuntelemaan musiikkia. Ehkä semmoista, jos mietitään vaikka, että milloin sä oot alkanut eka kertaa miettiä sitä asiaa, että sä lähtisit siitä pois. Tai semmoisia ajatuksia tullut. No varmaan alkanut miettiä niin kuin joskus silleen oikeesti, että olisi niin kuin mahdollista, koska mä tosi pitkään elin vaan silleen, että mä en pitänyt sitä niin kuin mahdollisena asiana. Joo. Että mä lähtisin pois, niin mä oon varmaan joskus 19-vuotiaana. Joo. Ehkä alkanut miettiä ekan kerran silleen niin kuin oikeesti. Eli kun säkin aika monta vuotta mietit sitä asiaa. Milloin sä? Varmaan ekoja kertoja joskus 14-15-vuotiaana. Joo. Että mä tosi nuorena aloin miettiä sitä. Niin onko sun pitänyt silleen kodin ulkopuolella ja kodin sisällä vähän niin kuin elää semmoista kaksoiselämää, vai onko sulla enemmän niin kuin näkynyt jossain muissa ympäristöissä? Tiedätkö se NS-kaksoiselämä? Mä luulen, että se tulee siitä, että kun mä niin jotenkin pienenä aloin miettiä, kun mä olin vaikka koulussa ja muuta, niin kaikkea silleen, että mä haluaisin korvikset. Ja tiedätkö, silleen, mä analysoin kauheasti vaikka, että no, miksi se on niin pahaa ja niin kuin kaikkea tällaista näin. Että mä luulen, että se liittyy enemmänkin siihen, että silleen, jos mä saan just siihen, kun mä murehdin vaikka silleen, että jotkut ei pääse mukaan taivaaseen ja miksi me mukaan päästäisiin ja kaikkea tällaista, niin mulla tuli jotenkin semmoinen olo, että siinä oli mulle liian iso ristiriita jotenkin, että se tuntui siltä, että se on niin väärin jotenkin, että mä mukaan pääsin taivaaseen ja muuta, että mä vähän niin kuin musta tuntuu, että mä en enää samalla tavalla niin kuin uskonut siihen. Ja musta tuntuu, että mä oon siitä ollut vähän silleen erilainen, että mä en ole ikinä kokenut semmoista samaa. Mä muistan, että jotkut mun kaverit oli silleen, että ne oikein kokee semmoisen yhteyden ja jotenkin semmoisen niin kuin tosi yhteenkuuluvan tunteen siihen uskontoon ja näin. Mutta mulle se oli vaan semmoinen, että mä vaan kuuluin siihen. Joo. Ja mä vaan niin kuin olin siinä, miten pitää olla. Mä pystyn samaistumaan tosi paljon tuohon. Mä en sydämessä sellaista tunnetta, että tää on se mun uskonto. Että se on jotenkin jännä. Joo, mutta sun ei silleen niinku, tai sitten vaikka myöhemmin, jos olet alkanut jotakin vaikka vähän meikkaamaan, niin onko sun pitänyt tehdä mitään semmoista, että sä olisit ottanut meikit pois, kun sä menet kotiin vai? Tiedätkö, että anteeksi, sano vaan. Sä sano vaan. Siis oon mä tehnyt sitäkin. Joo. Silleen, että mä ajattelin vaan, että kun siis tuossa uskonnossa on niin, että se on vähän niin kuin väärin. Niin sit mä olin silleen, että sit mä otin ne meikit pois. Mä asuin vaikka meikata kouluun ja sit mä otin ne pois, kun mä menin kotiin. Joo, silloin kun mä oon itse asunut vielä kotona ja ollut silleen, tiedätkö, teini yläasteella lukiossa, niin mäkin oon silloin just alkanut meikkaamaan ja mä oon kumminkin kuunnellut musiikkia ja tämmöistä, tehnyt vähän niin kuin semmoisia asioita, mitä ei ns. Saisi tehdä. Mutta mä en ole silloin vielä ehkä ajatellut silleen niin vahvasti, että mä eläisin jotain kaksoiselämää. Ja toki mä oon silloin niin kuin peitellyt semmoisia asioita, että en mä nyt ole kertonut, että mä katson vaikka jotain sarjoja tai että mä kuuntelen musiikkia tai niin kuin näin, mutta mä en muista, että mä olisin ikinä silleen pessy vaikka meikkejä pois, kun mä menen kotiin, mutta kyllä mä silleen niin kuin tiedätkö, tiettyihin paikkoihin, jos meni vaikka johonkin sukulaisille tai seuroihin, niin sitten ei tietenkään ehkä meikannut niin paljon, mutta en mä kyllä ikinä muutenkaan meikannut ihan hirveästi silloin niin kuin nuorempana, mutta joo, nyt silleen niin kuin varmaan just joskus silloin, kun alkoi miettimään enemmän sitten oikeasti kaikkia, niin kuin, mä olin toki pienestä asti kyseenalaistanut, että miksei saa tehdä tiettyjä asioita, mutta sitten niin kuin, siinä vaiheessa, kun oikeasti alkoi miettimään, että miten mä haluan elättää mun elämää, mikä on mun arvomaailma ja mulla tuli kaikki, että mä oon menossa naimisiin varmaan jossain vaiheessa ja haluanko mä lapsia niin kuin, tosi nuorena ja näin, niin siinä vaiheessa, kun alkoi oikeasti kyseenalaistaa niitä asioita ja rakentaa sitä omaa arvomaailmaa, niin siitä alkoi tuntua niin kuin enemmän siltä, että elää semmoista kaksoiselämää ja jotenkin varmaan sen takia, koska ei pystynyt enää niin kuin seisomaan niiden
arvojen takana, mitä tulee niin kuin siitä lestadiolaisesta yhteisöstä tai siitä uskonnosta. Niin sitten se tiedätkö, alkoi tuntua niin vaikealta. Jep. Mutta joo, tosiaan varmaan se niin kuin, silleen, jotenkin vaan pikkuhiljaa muodostui sitten semmoinen vähän niin kuin kaksoiselämä. Että ei se ollut ainakaan missään vaiheessa semmoinen tietoinen valinta, että mä nyt tietoisesti haluan elää tämmöistä kaksoiselämää, että mä teen näitä asioita, mitkä ei kuulu lestadiolaisuuteen, ja sitten kun mä menen vaikka näkemään mun sukulaisia tai perhettä tai näin, niin sitten mä elän silleen lestadiolaisten sääntöjen mukaisesti. Jep. Miten sulla, että onko se silleen, tai ajatteleeko sä samalla tavalla, että sä oot vähän niin kuin jotenkin ajautunut siihen vai? Joo, siis ajautunut, että niinku, musta tuntuu, että tosi moni niinku lestadiolainen nuori ajautuu sellaiseen, koska tosi moni elää vähän niin kuin semmoista tietyllä tavalla vähän semmoista kaksoiselämää. Jep. Että niinku on paljon asioita, tai jonkun verran asioita, mitä niinku, vähän niin kuin piilottelee, just musiikin kuuntelu ja sarjojen katselu ja niinku, vähän jotain meikkaa tai muuta vastaavaa. Että siis se on niin vähäistä ja semmoista vähän niin kuin, että se pystyy pitää salassa, niin se on helppoa. Niin. Jotenkin yhtäkkiä huomaamatta vaan sitten jotenkin ilman, että edes välttämättä niinku, jotenkin miettii sitä, että mä en tänne meikkaa, niin sitä saattaa vaan välttää joitain vaikka. Niin. Sä et vaikka meikkaa tai silleen jotenkin ei kuuntele sitä musiikkia silleen mitenkään kuuluvasti, vaan silleen just jostain niinku, tiedätkö, kuulokkeista ja tälleen näin. Joo. Siis musta tuntuu, että varmaan tosi moni niin kuin lestadiolainen elää semmoista NS-kaksoiselämää, mutta että se on tosi semmoista tiedostamatonta. Tai siis ajatella, että niin. Saattaa sanoa, että en mä elä kaksoiselämää. Niin, jep. Joo, en mä sitä alkuun itse edes ajatellut. En mäkään. Silleen, varsinkaan silloin nuorempana ajatellut, että mä jotenkin elän jotain kaksoiselämää. Mutta se on toki vähän semmoinen aihe, että ei sitä niin mun mielestä puhuta. Että varmaan niin kaikki ehkä saattaa jopa tietääkin, että monet kuuntelee musiikkia tai tekee jotain tiettyjä asioita, mutta sitten siitä ei puhuta. Mutta mun mielestä siitä voisi olla ihan hyväkin puhua, tiedätkö, tuommoisista aiheista, jos niitä vähän niin kuin katsotaan nykyään silleen jopa vähän sormien läpi. Yep. Että no, että kunhan sulla nyt on se sun oma usko, ja sehän siinä oikeasti on tärkeintäkin. Niin on. Että uskoo ja sitten vaikka käynnissä seuroissa ja tommosissa noin. Mutta sitten jotenkin jännä, että niitä ei oteta silleen keskustelua, että jos ne olisikin ok, sille se varmaan niinku saattaisi helpottaa tosi monien nuorten elämää ja siinä saattaisi varmaan pysyä niinku enemmän ihmisiäkin siinä. Niin, se on totta. Ei tarvitse piilotella mitään, kun se voi olla oikeasti aika niinku semmoinen taakkakin. Kyllä mä muistan, että varsinkin jossain kohtaa, sit kun meni niinku aikaa eteenpäin, niin siitä tuli niinku itselle semmoinen niinku taakka, että vitsi, kun mun pitää, mä en voi olla täysin oma itteni. Mun pitää miettiä jotenkin sitä, että eihän kukaan huomaa, että mä kuuntelen musiikkia, tai eihän kukaan tajua, että mä kuuntelen musiikkia, tai että eihän kukaan näe, että mä nyt meikkaan, tai jos mä oon vähän sävyttänyt hiuksia, niin ajatteleeko joku, tai niin kaikki tämmöiset asiat, että niinku, se on oikeasti tosi karu, kun miettii, että ne on niin semmoisia viattomia asioita, että se ei tee susta yhtään pahaa ihmistä, teet näitä asioita, tosi semmoisia pieniä juttuja, niin jotenkin, että kuinka kokee semmoista, että mä en jotenkin, että jos mä jään tästä kiinni, tai jotenkin, että sit se tekee musta vähän huonomman, tai mä en ole kunnon lestadiolainen, tai tää on ehkä väärin, että tekee jopa jotain syntiä, niin semmoisilla ihan perusasioilla, mutta moni lestadiolaisnuori on myös tottunut siihen, ja ylipäänsä, ei vaan nuori, vaan ylipäänsä niin lestadiolaiset on tottunut ehkä siihen, että jotenkin myös piilottelemaan vähän sitä niin kuin täysin niin kuin omaa itseänsä, siis sillä tavalla, että kun ei pysty olemaan välttämättä täysin oma itsensä. Ja sitten mä luulen, että moni lestadiolainen, kun kuuntelisi tai ajattelisi, että kyllä mä voin olla täysin oma itseni, mutta kun se on niin semmoinen tapa, mitä niin monet tekee ilman, että ne edes tiedostaa sitä, niin ne ei välttämättä edes tuo ajatelleeksi sitä, että ne ei oikeasti pysty olla täysin omia itsensä. Niinpä. Koska on semmoisia asioita, mitä kuitenkin piilottelee. Niinpä. Tosi hyvin kiteytetty. Ja sitten toi niinku periaatteessa piilotteluasia tai toi, että tekee jotain asioita salassa ja näin, niin alkuun se oli vaan semmoinen, niinku, alkuun oli asioita, joita piti salassa, mutta jossain kohtaa siitä tuli selviytymiskeino. Koska jotenkin miettii vaikka, että kuinka tärkeäksi vaikka musiikki muodostui mulle. Niin sit mä pystyin mennä vaikka, kun mä ajoin pyörällä jossain, niin mä pystyin mennä hetkeksi siihen vähän niin kuin mun omaan jonnekin toiseen maailmaan, pois siitä lestadiolaismaailmasta, kuunnella vaan musiikkia. Ja jotenkin mä elin ihan semmosessa, mä vähän niin kuin silleen kuvittelin, että mä elän silleen erilaisessa maailmassa, että mä voin kuunnella musiikkia ja kuuntelin niitä laulun sanoja ja mietin, vähän niin kuin menin semmoiseen mielikuvitusmaailmaan. Että se oli kyllä mulle sitten semmoinen vähän niin kuin selviytymiskeino. Joo. Ja sitten se, kun meni jonnekin paikkaan, missä oli vaikka lestadiolaisia, niin sitten jotenkin taas taini jo, että palataanpa takaisin tähän todellisuuteen. Jep. Ja mustakin tuntuu, että mulla on mennyt vähän samalla tavalla, että oli hyvin sanottu, että eka se on ollut vain sitä salailua,
vähän niin kuin just jopa semmoista tiedostamatonta, että on vaan pitänyt salailla asioita. Ei... Mikä toi oli? Älä tukeudu. Meinasin tukea tuon mun kuolaa. Joo, kiva. Mut niin, eka on pitänyt vaan... Anteeksi. Mä oon sanonut monta kertaa, että jos mä joskus kuolen, niin kuin silleen nytten tässä jo yksin tänne, niin mä siis tukehun mun kuolaa vaikka. Oikeesti meinasin jouluna tukehtua suklaaseen, koska siinä on sitä oikeesti silleen, että äiti joutui hakkaamaan mua. Siis mä menisin jouluna tukehtua leivänpalaan. Ei helvetti. Joo. Meidän pitäisi rauhoittua. Niin pitäisi. Mut niin, että eka se oli just semmoista salailua vaan. Mutta sitten jossain vaiheessa siitä tuli semmoinen selviytymiskeino. Ja sitten mulla kyllä jossain vaiheessa siitä muodostui vaan sitten ihan täysin todella ahistava asia. Että mä aloin niin jotenkin tiedostamaan sen, että mä elän oikeasti tämmöistä vitsin kaksoiselämää. Että mun pitää olla tietynlainen jossain tietyssä paikassa. Ja sitten mä oikeasti en ajattele yhtään sillä tavalla. Ja mulla alkaa ahistaa sanoa kaikkia Jumalan terve. Kun lestadiolaiset aina tervehtii, että Jumalan terve ja sanoo Jumalan rauhaa. Niin se alkoi ahistaa mua ihan hirveästi. Sama ja juttu. mua alkoi niinku jopa ahistaa mennä semmoisiin paikkoihin, missä on lestadiolaisia. Jopa niinku mun vaikka jotenkin sukulaisten tai perheen luokse, kun musta tuntui siltä, että mä en pysty olemaan täysin oma itseni. Joo. Koska mä vähän niinku ajattelin asioista niin erillä tavalla. Ja en mä tiedä, musta tuntuu, että mä en vaan pystynyt olemaan silleen niinku täysin oma itteni. Jep. Niin se tuntuu jotenkin tosi pahalta, että ei voi omien läheisten ihmisten niin kuin lähellä olla oma itsensä, Joo. koska siinä on niin, ja mä en tarkoita sitä, että jotenkin, tiedätkö, mun läheisiltä olisi tullut jotain painetta siihen suuntaan, vaan se on niin kuin aika paljon ollut myös semmoista omaa sisäänrakennettua painetta, tiedätkö, että ei ole vaan uskaltanut tehdä sitä, niin kuin, sitä liikettä siihen suuntaan, että eroaisi vaikka sitä lestadiolaisuudesta. Ja mulla meni tosi kauan aikaa, että mä mietin, niin kuin, että onko se just edes oikea ratkaisu. Ja sitten mulla oli niin kova miellyttämisen tarve, niin, koska ei sitä haluttu ottaa niin semmoista pettymystä Siis läheisille. Ja tuohon liittyen mun tuli just mieleen, että kuinka iso helpotus mulla oli, kun mä olin tosiaan 17, kun mun toinen vanhempi lähti siitä pois. Ja sitä aika nopeasti ilmoitti, että ne eroaa, niin kuin ylipäänsä eroaa, ja sitten, että mun toinen vanhempi eroaa siitä niin kuin yhteisöstä. Niin vaikka mun olisi pitänyt olla tosi surullinen, ja mä muka olin surullinen. Mä olin sillä tavalla niin kuin pitäisi niin kuin olla. Mutta oikeasti mun sisälle tuli semmoinen olo, että jes. Mä oikein muistan sen tunteen edelleen, kun mä olin silleen jes. Mä en nyt heti, mutta mä myös kohta sanon, että mäkään en kuulu. Ja ei ole kauan, kun mä sanoin, että mäkään en kuulu. Mä ymmärrän ton. Niin kuin, se oli semmoinen helpotuksen tunne. Ja jotenkin semmoinen vähän niin kuin, että wow, siistiä, että niin kuin mun niin kuin vanhempi. Että tässä ei nyt mitään semmoista ongelmaa, että kun mä lähden tästä pois. Jep, koska varmaan niinku raivannut sen. Ja sitten siitä pikkuhiljaa mun perhe niinku silleen lähti siitä pois. Mutta se, että en tiedä miten olisi mennyt. Olisin varmasti lähtenyt pois siitä, vaikka mun niinku perhe ei olisi lähtenyt siitä pois. Mutta se olisi ollut varmasti vielä hitaampi prosessi. Että jotenkin loppupeleissä mä olen aika nuorena pystynyt sitten tekemään sen päätöksen. Se oli tosi helppo, koska mä tiesin, että niin kuin mun perhe hyväksyy mut ja mulla ei tule, niin kuin mun perhe on mun tukena ja näin poispäin. Että enemmän just jännitti sit se, ne niin kuin muut lestadiolaiset siinä ympärillä. Toi on kyllä tosi ihana, että se on mennyt tolleen. Ja koska musta tuntuu, että se just varmaan isoin, vaikka mikä mullakin on ollut, niin on ollut just nimenomaan omat vanhemmat. Vaikka ne ei periaatteessa ole tuonut mulle mitään painetta ja mä oon tiennyt aina, että ne rakastaa mua semmoisena kuin mä oon ja silleen, että mä oon tiennyt, että ne ei hylkäisi mua. Mutta sitten kumminkin on semmoinen ollut tosi kova tarve silleen miellyttää, koska nehän tietenkin toivoo sitä, että on lestadiolainen. Niin voin kyllä kuvitella, että jos mulla olisi ollut tommoinen tilanne, että silloin nuorempana, niin kuin jos mun vanhempi olisi lähtenyt lestadiolaisuudesta, niin olisi varmaan kans ollut silleen sisäisesti ihan innoissani hyppinyt ilosta, että no niin, että tämä on vähän niin kuin, että semmoinen free pass. Ja jollekinhan joku lapsi tai nuori, joka oikeasti olisi silleen niin kuin mukana siinä ja oma vanhempi eroaisi, niin sehän voisi tuntua myös tosi turvattomalta, vaikka silleen, että... Joo, ei kyllä tuntunut yhtään turvattomalta. No hyvä, että on mennyt tolleen. Joo, ei todellakaan. Et niinku, meidän elämä kuitenkin silleen oli ihan normaalia ja silleen, että ei loppupeleissä oikeasti niinku hirveästi muutu. Niin. Siis silleen, toki on vapaampi tekemään asioita ja vaikka laittautumaan ja muuta. Ja toki se oli muutos, kun porukat vaikka eros. Mutta se, että niinku,
silleen jotkut jotenkin lestalaisuudessa mun mielestä puhutaan jotenkin, ainakin silloin kun niin kuin mä olin nuori tai nuorempi, niin se, että jotenkin joku lähtee pois, että nyt se muuttuu tosi paljon ehkä ja nyt se ehkä niin kuin alkaa sikana juomaan alkoholia ja elämä lähtee vähän raiteiltaan ja tälleen näin. Niin se, että on kyllä siis toi on niin väärää niin kuin informaatiota. Varmasti joillekin voi käydäkin niin. Voi. Mutta mun lähipiirissä, ketkä on lähtenyt pois, niin ei kyllä kellekään käynyt niin. Joo, ei kyllä munkaan lähipiirissä. Se on semmoista niin kuin pelottelua varmasti, että ihmiset pysyisivät siinä. Ja mä muistan silloin, kun vaikka mun just vanhempi lähti sitä ekana pois, niin jotkut oli silleen, niin kuin, että mitä vähän kauheita ja kaikkea, niin kuin, että miten sit vähän hullua, että sun niin kuin porukat eroaa ja lähtee siitä pois ja näin. Sitten mä silleen, ei mun mielestä, että niin kuin meillä on ihan normaalia elämää. Niin. Jotenkin ne luulit, että meidän elämä tosi paljon muuttuu. Ihan normi arkea me elettiin ja elämää me elettiin. Jep. Että se on jotenkin semmoinen, niin kuin, että tuntui, että ulkopuolesta oli enemmän silleen, wow, mitä, ja sitten itse oli vaan silleen, no ihan perus. Niin, ja monesti kuuli myös niitä kommentteja, että jos joku eros lestadiolaisuudesta ja sitten se kävi heti ottaa just ne korvikset, niin silleen, että no niin, heti piti mennä ottaa sitten ne korvikset. Niin silleen, että totta kai mä ainakin juoksin ensimmäisenä ottaa ne korvikset. Silleen, niin kuin korvikset on nätit. Niin, ja sitten se on niin kuin sen lisäksi vielä, niin se on semmoinen oikein, ainakin musta tuntuu, että se oli niin helppo tapa silleen näyttää kans kaikille. Että en kuulu. Niin oli. Silleen, että ei se ole, en mä tiedä, ei se ole sen niin kuin takia ainakaan mä en ottanut, että mä nyt, tiedätkö, jotenkin haluan hirveästi vastustaa sitä tai jotenkin näyttää, että sillä tavalla, tiedätkö, että mäpä nyt lähdin tästä pois. Jep. Vaan silleen, niin kuin, että, tiedätkö, että sitten kun mä kohtaan ihmisiä ja ne tulee tervehtimään mua silleen Jumalan terve, niin sitten ne huomaa, että aamulla on korvikset, niin sanoo mulle moi. Että mulle ei tule semmoisia kiusallisia. Joo. Että vaan niin en mä niin muitten takia sille, että mä näytän nyt muille. Joo, ei mullakaan silleen. Niin kuin, että minä haluan itse, koska minä haluan, niin minä teen mitä minä haluan. Jep. Ja tuohon niin kaksoiselämään liittyen ja siihen vähän niin kuin semmoiseen vaikeisiin fiiliksiin, niin tulee mieleen vaikka jotain, esimerkiksi mä olin ehkä 16 tai jotakin, mä olin mun kaverin kanssa menossa Turkkiin lomalle. Mä lentokoneessa mietin sille, että mä olin elänyt just semmoista, niin kuin en todellakaan lestarilaisen elämää, kuunnellut musiikkia ja kaikkea. Sitten ennen kuin mä lähdin sinne, niin mua pelotti niin kuin lentäminen ihan super paljon. Niin mä halusin sille synnit anteeksi. Mutta sitten kun me oltiin siellä lomalla, niin kaikkea maistettiin kaikkea alkoholia ja muuta. Ja sitten niin kuin, tiedätkö, käytiin baarissa, tiedätkö, silleen, tai jossain tämmöisissä niin baarissa sillä tavalla. Mutta semmoisissa vähän niin kuin paikoissa, vähän semmoisissa, mitkä ei ole niin kuin lestarilaiselle niin kuin soveliaita. Että siellä oli musiikkia ja tiedätkö, vähän niin kuin semmoinen ravintola kautta baari tai semmoinen, että mihin me päästiin. Ja sitten niin kuin, jotkut toi meille sitä juomia ja me juotiin niitä ja tiedätkö, ei mitenkään paljon. Kuitenkin elettiin semmoista railakasta elämää siellä. Ei nyt oikeasti kovin railakasta, mutta silleen kuitenkin. Että no siinä mittakaavassa. Joo, siinä mittakaavassa kyllä. Joo. Ja sitten kun me lähdettiin takaisin, mä olin silleen, ei vitsi, mulla ei ole nyt synnit anteeksi, että jos tää nyt tippuu tää kone, niin huonosti käy. Mä oikeasti mietin, että jos tää tippuu tää kone, niin mä en pääse taivaaseen. Sitten mä olin siellä lentokoneessa silleen, että mä niinku rukoilin, että hei rakas Jumala, niinku, että mä tiedän, että mä oon tehnyt kaikkea, mutta jos tää lentokone tippuu, niin oikeasti mä haluan taivaaseen, että anna mulle anteeksi nämä asiat. Ja sitten kun mä menin takaisin Suomeen silleen, että se ei tippunut, niin sitten mä taas jatkoin sitä mun semmoista normielämää. Se tuli niinku sitten tommosissa hetkissä, että siis joo, se tuli semmoinen vähän niin kuin hätä jossain kohtaa, semmoinen niin kuin, tai joissain semmoisena hetkinä, kun mä pelkäsin, että jos mä vaikka kuolen, niin silloin tuli se vähän niin kuin lävähti päin naamaa, että ei vitsi, jos mä nyt kuolen, niin mä joudun helvettiin. Se oli semmoinen karu. Ei reppana. Joo. Toi on jännä, kun miettii. Ja sit vaikka, mä en tiedä, tuliko sulle jossain kohtaa vähän niinku semmoista jopa niinku, tiedätkö, raivoa tai ärsytystäkin sitä liikettä kohtaan tai tolleen. Koska mulla on tullut vaikka silloin varmaan kun mä olin 15-16, niin seuroissakin semmoista. Mä joskus joutunut lähteä niinku pois sieltä, kun mä oon ärsyttänyt se puhe niin paljon, kun mä oon silleen paskapuhetta. Tää on ihan niinku paskaa, mitä sä puhut. Ei, mutta tiedätkö, mulla on tullut semmoinen olo vähän niin kuin, että ei se nyt voi mennä noin. Ja sitten mulla on tullut semmoinen niinku, jotenkin olo, että tää on niin joku ristiriita mun sisällä, niin kuin, että mä en halua kuunnella tällaista, että musta tuntuu pahalta tää, koska musta tuntuu, että jotkut ne puheet oli semmoisia, että vähän lestadiolaisia nostetaan ja silleen, tiedätkö, muita ihmisiä vähän silleen, puhutaan inhottavasti niin kuin siitä jotenkin muusta maailmasta. Joo, siis on todellakin tullut ja mun mielestä se on varmasti ihan luonnollinenkin reaktio, että jos käy jotakin tuommoista identiteettikriisiä tai miettii omaa arvomaailmaa, on lähdössä jostain, no tällä nyt kun on ollut lähdössä lestadiolaisuudesta pois. Mun mielestä on ihan luonnollistakin, että jossain vaiheessa saattaa tulla semmoinen kunnon katkeroituminen ja
vähän raivo ja semmoinen, tiedätkö, Niin. kaikkia niitä asioita kohtaan, että kun käy semmoista, tiedätkö, omaa sisäistä kriisiä, Jep. yrittää miettiä niitä omia arvoja, niin kyllä mulla oli silloin niin kuin jossain vaiheessa just semmoinen, että niin kuin, silleen tuli just semmoinen niin kuin oikein kunnon ärsytys niitä joitakin asioita kohtaan, että näissä ei ole niin kuin mitään järkeä. Ja sitten vähän niin kuin, että saattoi tuntua välillä jopa siltä, että multa on riistetty jotakin, mitä mä en ole saanut kokea, tiedätkö, silleen niin kuin normaalit ihmiset. Mä joudun nyt käymään niin kuin vaikka tosi paljon vanhempana jotakin asioita läpi. Tai silleen, tiedätkö, jotenkin saattoi ajatella jotenkin sillä tavalla, tiedätkö, että mä en ole saanut kokea semmoista elämää, kun mä olisin vaikka halunnut. Tai jotenkin, tiedätkö, jotakin, siis vaikka ne on saattanut olla ihan pikkujuttujakin, tyyliin just vaikka tanssia Joo. lapsena tai jotakin tämmöistä. Mutta niin musta tuntuu, että se on aika luonnollinen reaktio tuommoisessa prosessissa. Ja mä oon ainakin niin kuin päässyt semmoista katkeruudesta niin kuin pois. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä oon käynyt sen prosessin läpi ja että mä pystyn niin kuin tällä hetkellä olemaan just ihan rauhassa sen kanssa. Mä en ole mitenkään katkera mistään niin kuin noista. Mutta joo, on kyllä ollut sellaisia niin kuin fiiliksiä. Ja ne ehkä sitten, niin kuin, no en mä tiedä. Sitten varmaan siinä vaiheessa, kun mä sitten tein sen päätöksen, että mä lähden pois lestadiolaisuudesta, niin silloin mulla kyllä tuli niin kuin kunnon helpotus. Ja siinä vaiheessahan musta tuntui, että mä pystyn alkaa elämään niin kuin tätä elämää silleen, miten mä haluan. Toki siinä meni niin kuin aikaa, että sitten yhtäkkiä, kun ensin olit elänyt semmoisessa niin kuin raamien sisällä, ja sitten ne kaikki raamit lähti, sulla on koko maailma avoinna, niin sitten kyllähän sinne piti miettiä, että mitä mä nyt oikeasti haluan tehdä. Mutta että kyllä sen jälkeen niin kuin tuntuu, että mä oon pystynyt elämään niin kuin sillä tavalla, kun itse haluaa, ja on ollut paljon helpompi kohdata niin kuin ihmisiä, ketkä on lestadiolaisia. Ja silleen, että se on niin kuin, ainakin omalla kohdalla lähentänyt välejä jopa mun läheisten kanssa, koska musta tuntuu, että mulla on ollut itsellä se blokki päällä silloin, kun mä oon elänyt sitä kaksoiselämää. Joo. Ja sen jälkeen mä oon pystynyt vapautumaan, tiedätkö, silleen, olemaan rehellinen ja kertoa avoimesti ja näyttää avoimesti, että millainen ihminen mä oon ja minkälaisia arvoja mulla on ja miten mä elän tätä elämää. Toi on kyllä tosi hyvä. Ja tuohon niin liittyen tuohon katkeroitumiseen ja tollaiseen, niin musta tuntuu, että mulle ei ehkä sen takia ole tullut sitä, tai mä en muista, että mä olisin ikinä ollut, koska mä oon niin nuorena lähtenyt siitä pois. Niin että mä oon ollut kuitenkin silleen 17, kun mä oon lähtenyt siitä, niin mulla on sellainen olo, että mä oon silti, tai tiedätkö, mä en koe, että mulla hirveästi... Niin, että sulla ei olisi tullut semmoista kunnon katkeroitumista tai semmoista. Joo. Ne tuli tommosina, silloin kun mä kuuluin vielä siihen, niin mulla tuli semmoinen ärsytys. Mutta sitten kun mä lähdin siitä pois, niin mulla ei sen jälkeen enää tullut. Mutta se olisi ihan, tai siis se on ihan inhimillistä, että voisi vaikka tulla, varsinkin vaikka vanhempana lähtee. Jotkut lähtee vaikka 4-50-vuotiaana siitä pois. Osalla tulee varmasti katkeroitumista, osalla ei. Mutta se, että niinku, se olisi inhimillistä vaikka tulisi. Niin. Koska se, että vitsi oikeasti jotenkin mä en pystynyt elämään niinku sillä tavalla niin kuin mä halusin. Että sinänsä on onnekkaassa asemasta, mä oon niin nuorena siitä lähtenyt. Ja mä uskon, että se on niinku semmoinen, vaan just semmoinen luonnollinen osa sitä prosessia, kun lähtee niin siitä pois. Ja varsinkin just kun mä oon lähtenyt vähän niin kuin vanhempana pois, niin sitten mä kerkesin niin kauan aikaa miettiä vähän niin kuin niitä asioita. Todellakin. Ja mäkin kyllä muistanut, että ihan varmaan jotain viimeisiä kertoja, kun mä oon käynyt seuroissa, niin että ne seurapuheet kyllä alkoi niin kuin ärsyttää. Että mä oon ollut siellä sille oikeasti silleen, että ei hyvänä aika, että mitä täällä niin kuin oikein puhutaan. Joo. Ja mä oon alkanut oikein ärsyttää se. Ja en mä niin kuin hirveästi käynyt sitten niin kuin silleen enää, tiedätkö, sen jälkeen, kun mä täytin 18. Ihan satunnaisia kertoja. Joo. Mä en ole käynyt sen jälkeen, kun mä ollut 17 ja nyt meidän pitää mennä. Niin pitää. Meidän pitää käydä katsomaan. Mua kiinnostaa tietää, minkälaista se on. Jep, ehdottomasti. Mutta joo, semmoisia niinku konkreettisia esimerkkejä niinku siitä kaksoiselämästä. Niin tuleeko sulla jotakin muuta mieleen kuin vaikka toi sun Turkin reissu? Tuleeko se radikaali? Mutta joo, itse asiassa tulee mieleen. Tää on hauska tarina, kun tai hauskoja muistoja. Meillä oli semmoinen niinku teinijengi porukka, missä meillä oli, oliko meitä 6 tyyppiä siinä. Ja me pidettiin niinku viikonloppuisin, jos jollain oli niinku käty, eli käppä tyhjä. niin silleen,
sellaisia bileitä, joissa ei ollut alkoholia. Eli me mentiin vähän niin kuin humalaan siitä musiikista. Joo. Että me tanssittiin ja kuunneltiin ihan täysillä musiikkia ja tiedätkö, silleen, kun se oli niin semmoista, niin että pystyi kuuntelemaan silleen kämpässä hyvillä kajareilla täysillä musiikkia. Niin eihän semmoista pystynyt hirveästi tekemään. No ei. Iso perhe, niin melkein aina joku on kotona. Niin aina piti kuunnella vaan kuulokkeilla. Joo. Niin sitten se, että saattoi olla vaikka semmoinen viikonloppu, ja sitten tuntui siltä, että kun meni kotiin, tiedätkö, sen jälkeen, niin vähän niin kuin, tiedätkö, että olisi ollut bilettämässä tyyliin sen viikonlopun, että tämän tyyppisiä juttuja, ja sitä tuli hetken aikaa vähän sellainen olo. Tai sitten niin, että ollut laittamassa jollain kaverilla, vaikka mä muistan, että ranskalaista manikyyriä tehtiin silleen huomaamattomasti. Ja sitten oli silleen vähän niin kuin, että ei vitsi, pitäisikö mä ottaa nämä pois vai mitä. Ja sitten koulussa oli kuitenkin silleen näin, tiedätkö, ja sitten niin kuin ehkä semmoisissa jossain seuroissa ja muuta, niin yritti vähän silleen piilotella niitä kynsiä sille, että kukaan ei huomaa. Ja sitten kyllä niin kuin monia tommosia, siis niitä olisi ihan hirveästi niin kuin kerrottavana. Jep. Ja mullakin on silloin niin kuin aikaisemmin just ollut vähän semmosia, niin kuin, tai just, että on kuunnellut sitä musiikkia ja näin, mutta sitten kun noista asioista tuli niin kuin mulle aika perusjuttuja, silleen, että mä niin kuin en ehkä just, mä olin vaan niin kuin ajatellut, että nämä nyt on tämmöisiä asioita, että mitä mä vaan teen. Kuuntelen musiikkia, meikkaan, katon sarjoja, mitähän muita kaikkia syntejä mä oonkin tehnyt, mutta sieltä niistä tuli aika semmoisia perusjuttuja. Tietenkin aina kun meni, niin kuin, jos vaikka ajo autolla, siinä vaiheessa kun ollut ajokortti, ja mulla oli vaikka joku vanhempia autolainassa, niin sitten mä tietenkin popitin ihan täysillä siellä autossa, kun mä ajoin. Ja sitten kun meni kotipihaan tai vähän ennen sitä, niin piti vaihtaa sinne joku Yle Ykkönen. Joo, perustaa joku Yle Ykkönen. Joo, mutta sitten mä en ihan hirveästi niinku semmoisia, tietenkään mä en just kuunnellut mun niinku, perheen kuulen tai niinku, muiden lestadiolaisten kuulen musiikkia, ketkä ei hyväksy sitä. Mutta että mä en silleen niinku, vaikka ottanut mitään meikkejä pois tai mä saatoin just vähän sen laittaa jotain niinku, vaaleita kynsilakkaa ja tällaista. Joo. Mutta ehkä sitten jos meni johonkin seuroihin, niin sitten silloin saattoi ottaa ne pois. Mutta että mulla niinku varmaan liittyy se siihen, tai niinku milloin mulla on ollut isoin ahdistus siitä kaksoiselämästä, niin ollut just silloin about parikymppisenä, reilu parikymppisenä. Että kun mä olin niin jotenkin jo henkisesti erkaantunut siitä, mutta mä en uskaltanut vaan tehdä sitä päätöstä, niin musta tuntui just siltä, että mä vaan niinku elän ns. Melkein semmoista elämää kuin mä haluaisin, ilman vaikka just, että mulla on esim. Korvakoruja ja tämmöisiä näin, mutta että me niinku elettiin semmoista ns. Normaali ihmisen elämää, joka ei kuulu lestadiolaisuuteen. Ja mä aloin jossain vaiheessa just juomaan vähän alkoholia, me käytiin jossain niinku baareissa ja tämmöistä näin. Aha, sä teillä on nyt tolleen ihan kaksoiselämää. Joo, silleen, että me ollaan niinku kavereitten kanssa käyty. Joo. Ja mä aloin niinku pikkuhiljaa kokeilemaan myös kaikkia nuita. Ja sit mä menin, niinku, mä en ollut kertonut niinku mun perheelle tai sukulaisille tai kellekään tämmöiselle, että mulla on ollut mun kaveriporukat aina semmoisia niinku tosi suvaitsevaisia tai kaikki on vähän niinku elänyt samalla tavalla ja suuri osa ei ole jopa edes kuulunut niinku enää siihen lestadiolaisuuteen tai ei ole edes mitään taustaa niinku koko uskonnosta. Niin siellä mulla on niinku helppo ollut olla, mutta sitten heti jos mä menin niinku johonkin mun perheen luokse tai sukulaisille tai näin, niin sitten se ahdistus niinku iski sieltä, että kun ei tiedä yhtään, että minkälaista elämää mä oikeasti elän. Joo. Ja sitten pitää olla silleen Jumalan terve. Ja mulla alkoi niin oikeasti tuntua vaikealta se edes sanoa se Jumalan terve. Se jotenkin, vaikka se on periaatteessa vaan yksi sana, minkä sä vaan sanot. Se on hirveä. Mutta se alkoi tuntua niin kuin mulla olisi kurkussa ollut joku, tiedätkö, pallo. Ja jossain vaiheessa mä vaan lopetin sen sanomisen. Että mä en niin kuin pystynyt enää sanomaan. Musta tuntuu, että mä pystyn niin kuin esittämään, että mä mukaan sanon sen. Että musta tiedätkö, se tuntui niin väärältä, että mä elän niin tämmöistä niin kuin kaksoiselämää, että vaikka että mun perhe luulee, että mä oon niin kuin ihan lestadiolainen ja tiedätkö, että mä en tee mitään väärää ja tämmöistä, mutta sitten oikeasti mä niin kuin elän ihan erilaista elämää. Ja se tuntuu niin karulta silleen, että ne on kumminkin ihan niin kuin läheisiä ihmisiä ja sitten ne ei tiedä oikeasti musta niin kuin isoa osaa. Jep. Mutta Tämä on kyllä jännä, kun ei saa yhtään miettiä tolleen. Niin, mutta se oli kyllä tosi semmoista niinku, siis silleen omalla tavalla niinku aika raskasta
aikaa. No ihan varmasti. Ja sitten just kun mä menin nuorena naimisiin, niin sitten piti miettiä kaikkea, niin kuin mä aloin miettiä kaikkea sitä, että kohta ihmisillä tulee odotuksia, että mä tuun raskaaksi ja niin edespäin. Niin sekin toi mulle semmoista niin kuin lisäahdistusta, kun mä tiesin, että se ei niin kuin ole tulossa tapahtuun ihan äkkiä. Niin, en mä tiedä, siinä oli tosi paljon semmoisia niin kuin vaikeita ajatuksia. Ja sit, en mä tiedä, mä oon kyllä aika sinnikäs ihminen silleen, että mä niin kuin kumminkin useamman vuoden mietin vaan sitä asiaa ja elin semmoista kaksoiselämää. Niin kyllä se tuntui sitten aika helpottavalta, kun uskalsi tehdä sen No ihan varmasti. päätöksen ja lähteä siitä pois. Joo, toi on kyllä niin, sulla on niin erilainen, niin kuin, siis loppupeleissä olet tosi paljon pidempään miettinyt sitä. Että mulla se aukaisi sen oven, kun mun toinen vanhempi lähti siinä kohtaa. Se oli se eka, joka meidän perheestä pois lähti uskonnosta. Niin sitten se oli jotenkin raivastien muille. Jep. Mut toi jotenkin olisi miettiä jotenkin. Toi on niin, ei osaa edes kuvitella, kuinka vaikea siitä voi niinku oikeasti joillekin niinku lähteä pois. Koska se, että jos ei vaikka omat vanhemmat lähde, niin silleen, että se tulee sellainen fiilis, että mä joudun tuottamaan pettymyksen mun niinku omille vanhemmille. Niin. Mä en kokenut sitä tunnetta. Niin. Se olisi ihan hirveetä. Niin eihän omille vanhemmille halua tuottaa pettymystä. Niinpä. Niin kuin ihan kovin helposti. Niin, todellakin. Ja sitten voin kuvitella, että monilla voi olla vielä niin kuin, paljon vaikeampikin lähteä, että jos on vaikka tullut tosi paljon perheestä tai vanhemmilta tai sukulaisilta semmoista painetta. Että mä en ole onneksi kokenut semmoista, että en mä niin kuin pelännyt mitenkään, vaan että se oli vaan semmoinen, niin kuin, mä oon kumminkin niin herkkä tai jotenkin silleen, kyllä musta tuntuu, että aina jos on joku semmoinen uskonto, tiivis uskonnollinen yhteisö tai joku uskontotausta, niin se luo niin kuin lapsille semmoisen vähän isomman taakan miellyttää omia vanhempia, mitä on niin kuin normitilanteessa, jos siihen ei liity niin kuin mitään uskontoa. Yeah. Koska sieltä uskonnosta tulee niin paljon semmoisia raameja ja sääntöjä ja tämmöisiä, minkä mukaan tai minkälainen sun pitäisi olla, että sä miellytät sun vanhempia, että ne ei pety suhun. Niinpä. Niin varmaan se aina tuo vaan semmoisen, niin vaikka ne vanhemmat ei mitenkään tarkoituksella tekisi sitä sillä tavalla. Joo, ihan inhimillistä. Jotenkin sille surullinen ajatus, että varmasti on tosi paljon ihmisiä, ketkä vaan elää semmoista kaksoiselämää. Niin. Ehkä se ei kaikille tunnu niin raskaalta, mutta mulle se tuntui kyllä ihan niin kuin äärettömän raskaalta silloin. Joo, voin kuvitella, koska miettii sitä, että mä oon kuitenkin lähtenyt itse niin nuorena siitä pois. Ja ne niin kuin vikat vuodet oli mullekin tosi raskaita. Että jotenkin musta tuntui, että vitsi kun mä en oo tämmönen. Siis mä en koe mitään yhteyttä tähän uskontoon tai jotenkin, niin kuin, että mä en oo niin kuin noi muut. Koska mä näen, niin kuin, että ainakin muut, musta tuntui, niin kuin, että kaikki muut jotenkin silleen oikeasti inessä tässä. Ja silleen oikeasti ajattelee, että vitsi mä oon onnekas, että mä oon syntynyt lesterilaiseen perheeseen ja kaikkea. Ja sitten mä oon vaan silleen, niin kuin, että no vitsi kun mä haluaisin tehdä näitä kaikkia muita asioita. Niin. Että en mä koe semmoista niin kuin, jotenkin vaikka seuroista, että kun pyydetään anteeksi ja muuta, niin en mä koe sitä samaa ehkä tunnetta, mitä ne muut ihmiset on silleen, että ihana fiilis tämän jälkeen ja muuta. Ja sitten mä olin vaan silleen, että ihan, mä vaan sanon sen, mä vaan oon siellä ja mä vaan teen niin kuin periaatteessa kuuluu tehdä. Ja niin vähän silleen niin kuin vaan, kun on tottunut mukana siihen. Joo, tottumuksesta ja vähän niin kuin siitä tavasta. Että se on paljon vaikeampi silleen. Onneksi tänä päivänä pystyy olemaan silleen niin kuin ihan onnellinenkin siitä, että on syntynyt tommoseen taustaan. Todellakin mä oon niin iloinen, että on iso perhe ja kaikkea. Mutta oon mä myös iloinen siitä, että niin kuin, ei viedä sitä enää vähän niin kuin eteenpäin. Niin. Tietyllä tapaa niin kuin, saa vaikka sisarusten lasten jotenkin. Mulla on siis ihan ok, jos joku kuuluu lesteraisuuteen tai mikään semmoinen, mutta kyllä mä niin kuin itse ajattelen silleen, että ei ketään lasta saisi mun mielestä niin kuin kasvattaa mihinkään uskontoon. Niin kuin silleen, että kaikilla pitäisi olla niin kuin lapsilla vapaus uskoa tai olla uskomatta mihin tahansa. Että niin kuin sitten mun mielestä siinä vaiheessa, kun lapsi on sen ikäinen, että se itse pystyy päättämään ja ymmärtää riittävästi, niin sitten voi kertoa, että on vaikka tämmöinen uskonto, vaikka että iskä ja äiti kuuluu tähän tai vanhemmat kuuluu tähän näin, että haluatko sä kuulua. Jos et halua, ne on ok, mutta jos haluat, niin näin. Että vähän niin kuin mun mielestä ketään lasta ei saisi niin kuin opettaa mihinkään uskontoon. Silleen ainakaan semmoiseen tosi tiukkaan uskontoon. Että se on sitten eri, että joku vaikka kristinusko. Että siinä on 10 käskyä. Nehän on hyviä. Niin on, ja siis näin. Kyllä mun mielestä niin kuin
uskonnoista tulee tosi paljon hyviäkin arvoja ja on mun mielestä niin kuin hyvä kasvattaa semmoista niin kuin, arvopohjaa lapsille, koska mä en halua myöskään semmoista, että jotenkin, että lapsilla ei niin kuin mitään arvopohjaa. Niin kuin, että semmoisia niin kuin hyviä asioita, mutta sitten niin kuin yhdistää periaatteessa arvopohjaa ja sitä uskontoa niin keskenään itse. Niin, mutta kyllähän vaikka paljon tulee jostain kristillisestä kasvatuksesta. Ja välttämättä ne kaikki, niin nekin sekoittuu niin paljon silleen, niin kuin ihan vaan, tiedätkö, yleisiin arvoihin tai johonkin tämmöisiin. Mutta niin, ja kaikki saa ajatella, miten haluaa. Toi on vaan niin, mun ajatus siitä, silleen, että mä en vaikka, jos mulla on joku päivä lapsia, niin mä en kasvattaisi niitä mihinkään uskontoon. Ne saa uskoa, jos ne haluaa, tai ei usko, jos ei. Että silleen, että vähän niin kuin mä jotenkin ajattelen silleen, että tietyn arvomaailman ja tietynlaista mä niin kuin omalla esimerkilläni näytän. Niin, tiedätkö, tälleen. Mä ajattelen myös, että tuolta lestadiolaisuudesta mä oon myös saanut hyviä arvoja myös itselleni. Ja mulla osa arvoista on nykypäivänäkin mun elämässä. Että niin kuin jossain jaksossa mä oon sanonut, että mä oon ne jättänyt mun elämään, mitä mä oon niin kuin toivonut, tai jotenkin ajattelin, että ne on hyviä, mutta jättänyt ne pois, mitkä mä ajattelen, että ne ei palvele niin kuin mua. Että se, että niin kuin en mä millään tavalla ole mikään uskontovastainen tai mua ei haittaa, jos joku kuuluu johonkin uskontoon tai niin kuin, mä en missään nimessä ajattele mitään negatiivista, mutta vaan mulle itsellä jotenkin on vaikka kiva se, että jotenkin nähdä semmoista myös, että sitä ei niin kuin kaikki vie koko ajan eteenpäin, koska se on niin vaikea sit siitä jotenkin lähteä pois ja silleen pieni lapsi, kun se kasvatetaan johonkin uskontoon ja varsinkin semmoiseen uskontoon, jossa on se, että jos sä lähdet pois, niin se on helvetti, niin se vaan mun mielestä on jotenkin lähtökohta. Tai se on vaan niin väärin, että niinku, mä vaan niin on. Joo, ja mä ajattelen siis ihan samalla tavalla siis silleen, että mäkään haluaisin, niinku, tai mun mielestä on tosi karua, että lapsi oppii pienestä asti jotenkin semmoiseen johonkin tiukkaan uskontoon tai johonkin tämmöiseen tiiviiseen uskonnolliseen yhteisöön, koska sieltä tulee nimenomaan semmoinen niinku hirveä paine ja miellyttämisen tarve. Lapsen identiteetti ei pääse kehittymään sille oikealla tavalla, vaan se on monesti sitten niin kuin vaikka lainattua tai tämmöistä. Ja varsinkin, jos on hirveä tarve, jos on semmoinen lapsi, joka on jotenkin herkkä tai sillä on tarve kehittää se identiteetti ja se tulee semmoinen, niin kuin, jollekin tulee luontaisesti vahvempi tarve kehittää omaa identiteettiä, niin se on ihan hirveän vaikeaa ainakin tälle omalla kokemuksella. Ja mä en todellakaan haluaisi vaikka mun lapsille sitä, että ne joutuu kamppailemaan, että pahoittaako ne mun, tai tuottaako ne mulle pettymyksen, jos ne ei vaikka niin kuin ole jostain asiasta ihan samaa mieltä kuin mä. Mä haluaisin luoda semmoisen ympäristön niin kuin omalle lapselle. Mä ajattelen, että kaikki lapset niin ansaitsisivat semmoisen ympäristön, että ne uskaltaa kertoa niiden vanhemmille, tiedätkö, että miten ne ajattelee ja ne saa niin kuin just valita, että miten ne elää. Ja tietenkin haluaisin vaan silleen niin kuin ohjata, että niillä on hyvät arvot. Niin, niinpä, todellakin. Ja sitten tuossa tulee mieleen vaikka sekin, että mitä olen miettinyt, että ei me olla voitu vaikka joskus niin kuin 15-vuotiaana, niin kuin monella tulee joku tämmöinen, on se sitten goottivaihe, on se mikä tahansa siis vaihe, niin se, että niin kuin, ei ole edes niin kuin jotenkin miettinyt sitä asiaa, että voisiko mulla olla joku tämmöinen vaihe, koska ei se ole ollut mahdollinen asia. Että niin kuin totakin mä oon vaikka miettinyt, että voi olla silleen lapsen oman identiteetin kehittymisen kannalta ihan tosi tärkeää, että sä vaikka, sulla on vaikka joku teiniässä joku eri vaihe ja näin, mutta se, että tuntuu, että itsellä ei ole vaikka ollut sitä, tai lestadiolaisuudessa ei vähän niin kuin, tai harvoin näkee mitään semmoista vaikka radikaalia, vaikka eri tavalla pukeutuu tai vaikka räväkästi meikkaa tai mitä tahansa tämmöistä näin, koska se, että niin kuin, ei jotenkin saa ilmasta, niin kuin, ainakaan ulkonäöllä, ei saa ilmasta sitä niin kuin itseensä niin kuin sillä tavalla mitenkään meikkaamalla tai jotenkin tosi erikoisesti pukeutumalla. Niin toi on semmoinen asia, mitä monetkaan ei edes ajattele, koska se, että se ei ole semmoinen mahdollinen asia, niin kuin, että voisi tehdä. Mutta kyllä mä muistan silloin joskus teininä, kun porukka rupesi silleen, vähän niin kuin laittautua enemmän ja muuta, niin kyllä mulla tuli semmoinen olo, että kyllä mäkin haluaisin. Että kyllä mä tiedän, että mä olisin halunnut tehdä tiettyjä asioita. En välttämättä mitään niin kuin koottivaihetta, mutta jotain muuta. Että silleen vaikka, että meikata ja laittaa ehkä korvikset ja vähän raitoja hiuksiin ja tämän tyyppistä. Niinpä. Välillä tuntuu siltä, että osaako niinku selittää tässä podcastissa ihmisille sitä, että mä en niinku ole missään nimessä mitään niinku uskontoja vastaan. Mä ajattelen, että monessa uskonnossa on tosi hyviä arvoja ja tosi hyviä asioita.
Ja silleen, että niinku, mä en ajattele sitä mitään negatiivista. Mä en ajattele kenestäkään, kuka kuuluu mihinkin, niin mitään silleen, että miksi sä kuulut siihen. Ei, mä ymmärrän ihan täysin, miksi ihminen haluaa kuulla siihen. Mä oon itsekin kuullut, mä ymmärrän ne syyt siellä. Mutta jotenkin sit samaan aikaan mulla on semmoinen ristiriita sen kanssa, että kun ketään lasta ei saisi niinku jotenkin kasvattaa semmoiseen, varsinkin jos siinä on se, että jos sä lähdet tästä pois, niin se on helvetti. Ja usein monessa uskonnossa valitettavasti on vähän näin, että sun joko vaikka suku hylkää, perhe hylkää tai sä joudut helvettiin tai jotain tämän tyyppistä. Mä uskon, että ei ois, niin silleen, että vaikka aikuisena päätettäisiin, niin uskon, että olisi parhaimmassa tapauksessa tosi hyvä juttu myös. Mä niin ymmärrän uskonnot ja näin poispäin, että toivottavasti porukka ymmärtää, mitä mä niin tarkoitan. Mutta sitten samaan aikaan siinä niin toisena puolena se, mikä mulla on niin ristiriidassa mun omaan arvomaailman kanssa, että mä ajattelen, että kaikkien lasten pitäisi saada olla sellaisia huolettomia ja jotenkin elää sitä elämää silleen niin kuin ilman miettimistä mistään, niin kuin, ilman niin kuin liikaa huolehtimista, tiedätkö? Että vähän niin kuin saisi elää sitä lapsen elämää ja silleen niin kuin jotenkin ilman uskonnon tuomia liikoja rajoitteita ja näin poispäin. Se oli se mun pointti. Mä toivon, että porukka ymmärtää, mitä mä tarkoitin. Kyllä mä uskon. Ja mä ymmärrän ainakin täysin, mitä sä tarkoitat ja on silleen samaa mieltä. Että kyllähän niin kuin uskonnoista tulee semmoinen, niin kuin, jos on tommosia tiiviitä uskonnollisia yhteisöjä, on eri asia esimerkiksi, jos on vaikka vaan kristinuskonen ja on silleen vähän niin kuin sellainen tapakristinaskonen, miten se sanotaan, tapakristitty. Niin tiedätkö, eihän se monilla näy silleen, että ne saattaa käydä vaikka joulukirkossa ja näin, mutta se ei muuten näy se uskonto silleen hirveästi siinä. Mä en usko, että se silloin vaikka vaikuttaa, tiedätkö, että monethan silloin ne pystyy ihan helposti just niin kuin, se on vähän niin kuin mitä mä vaikka hakisinkin. Niinpä. Tai niin kuin itse niin kuin ajattelin, että on hyvä asia. Että ei ole mitenkään huono vaikka kuulua johonkin kirkkoon, mutta sitten se monesti liittyy just semmoisia, että jos on vähän jotenkin tiukempi uskonto tai vähän tiiviimpi uskonnollinen yhteisö, niin kuin vaikka just vanhoillisille stadiolaiset, niin sitten kun sieltä tulee se paine siihen enemmän, että jos teet näitä ja näitä ja näitä asioita, niin sitten, tiedätkö, tapahtuu jotain. Niin siinä on ehkä se. Niin, mutta mä oon ymmärtänyt myös, mitä mä oon nyt keskustellut jotenkin stadiolaisten kanssa, että nykyään ilmeisesti niin kuin, ei ihan hirveästi vaikka puhuta siitä helvetistä. Sillä toi on ihana juttu kyllä. Sillä, ja mun mielestä se on niin kuin tosi hyvä juttu, ja vaikka meillä just kotona ei ole ikinä puhuttu siitä ja peloteltu, että se on tullut jostain. Ja mulla se ei ole ehkä ollutkaan semmoinen pelko, että mä oon vaan pelännyt sitä, että Jumala rankaisee ja tapahtuu jotain pahaa. Mutta mulle vaikka Jumala on ollut semmoinen tosi pelottava asia. Mutta mun mielestä on tosi hyvä, jos se on niin kuin vaihtunut tai vähän niin kuin muuttunut silleen, että siitä ei silleen puhuttaisi niin paljon, että joutuu sinne helvettiin. Toi on, jotenkin mulle se oli silloin kaikista vaikein. Ja se oli, jos sitä helvetin pelkoa ei olisi ollut, mä olisin lähtenyt vielä nuorempana pois siitä. Mutta siis se, että ei meilläkään kotona, meillä ei ole koskaan peloteltu helvetillä, eikä meillä ole puhuttu helvetistä ikinä. Mutta siis se, että kyllä siis tämmöisessä lestarilaisesti jossain tapahtumissa puhuttiin. Ei ehkä puhuttu helvetti nimellä, vaan joku tämmöinen tiedätkö, ikuinen kärsimys tai joku tämmöinen taivas ja sitten no kyllä saatettiin sanoa ihan itse asiassa helvettikin. Niin. Mutta siis se, että en nyt muista, mutta eri vertauskuvia oli siihen silleen, että siellä vähän kärsii sitten ikuisesti. Mutta niin, sen takia ajattelen, että se on liikaa lapselle. Mä ajattelen ihan samalla tavalla, että ei haluaisin, että kaikki lapset saa kokea semmoisen huolettoman lapsuuden, että niillä on rajat ja turvallinen olo. Ja että ne saa huolettomasti elää, miten ne haluaa. Silleen, sama. Samoin. Kaikki lapsukaiset ansaitsevat sen. Niinpä. Mutta jos sitten ajattelee sitä vähän että mitä on jäänyt siitä kaksoiselämästä kätteen, kun itse aina haluaisin ajatella myös jotakin positiivista ja hyvää ja että mitä mä oon oppinut siitä. En nyt tiedä, onko siitä loppujen lopuksi voi myös ajatella, että siitä on jäänyt jotain positiivista mun elämään, koska kyllä mä ajattelen, että se on ollut tosi semmoinen opettavainen kokemus. Niin kuin me ollaan aikaisemminkin puhuttu, että jos ei olisi käynyt kaikkia noita vaiheita ja prosessia läpi, niin ei olisi tämmöinen ihminen, mitä on. Että kyllä musta tuntuu, että ainakin tällä hetkellä, että silloin mä oon niin paljon miettinyt niitä asioita ja mä oon kyseenalaistunut niin paljon kaikkia elämän arvoja, mun omia arvoja, ja sitten sitä arvomaailmaa, minkä mä oon oppinut sieltä lestadiolaisuudesta, niin sen jälkeen kun mä oon lähtenyt siitä pois, niin mä pystyn seisomaan mun omilla jaloilla aika hyvin. Ja silleen, että
sen jälkeen mun ei tarvinnut enää vähän niin kuin miettiä sitten, että Jep. tai jotenkin, että se kaikki vähän niin kuin sitten, no ei nyt sano, että jo sen jälkeen elämä on vaan ollut huoletonta ja ihanaa, bla bla bla, mutta siis silleen, tiedätkö, että siis on silleen niin kuin muodostunut se oma arvomaailma aika vahvaksi tai semmoiseksi. Totta kai mä edelleen niin kuin mietin ja kyseenalaistan kaikkea näin, mutta että kyllä mä uskon, että siitä on jäänyt tosi paljon myös kätteen, että on elänyt tuommoista elämänvaihetta. Joo. Ja niin kuin on semmoista niin kuin erilaista näkökulmaa moniin eri asioihin ja semmoista ymmärrystä myös. Tai niin kuin mä koen, että mulla on tosi paljon ymmärrystä ihmisiä kohtaan, jotka on vaikka jossain uskonnossa. Sama Tai homma. että miksi ne ei vaikka lähde sieltä pois. Koska mä oon itse ollut monta vuotta siinä tilanteessa, että mä periaatteessa haluaisin ja järjellä ajattelen, että mun pitäisi lähteä siitä pois. Mutta sitten mä en ole voinut. Niin mulla on tosi iso sympatia ja ymmärrys ihmisiä kohtaan, niin kuin, jotka on siinä ihan sydämestä, mutta myös, että jos ne on siinä, vaikka ne haluaisi lähteä pois ja elää vaikka tämmöistä kaksoiselämää. Joo, niinpä. Joo, sama juttu. Ja sitten se, että se ei ole niin mustavalkoinen se niin kuin tilanne siinä, että Ei siis todellakaan. jotenkin sille ulkopuolisena voi tuntua, että miksi sä oot ollut tollasessa, mutta sille, että se ei ole niin mustavalkoista, kun sä oot kasvanut siinä, niin ne ympyrät ja kaikki on semmoisia tuttuja ja näin poispäin. Ja sille on semmoiset tiiviit piirit ja kaikki. Mutta tuohon liittyen vielä tuohon niin kuin kaksoiselämän elämiseen ja siitä vähän niin kuin irtautumisvaiheeseen, niin mä kans koen, että se on ollut niin kuin tällä jälkikäteen mä mietin, että vaikka se oli silloin niin kuin raskasta, mutta se, että mä oon tosi iloinen siitä, että mä oon käynyt sen, koska mä en olisi tämmöinen ilman sitä, koska miettii sitä, että mä oon vaikka tosi semmoinen niin kuin syvällinen ja pohdiskeleva ja niin kuin herkkä ja niin kuin näin, että musta tuntuu, että silloin mä oon tehnyt semmoista itse tutkiskelua, tai ei edes tunnu, vaan oon ihan sikana. Ja silleen mä oon myös niin kuin opetellut tuntemaan tosi nuorena niin kuin jotenkin tosi paljon niin kuin reflektoinut itteen ja tutkiskellut itteeni niin kuin tosi nuorena. Että se on vähän niin kuin pakottanut mut jotenkin tutustumaan itteeni jotenkin aika hyvin ja aika nuoressa iässä. Että mä jotenkin ajattelen silleen, että just tulee samalla tavalla niin kuin sä sanoit, että en mä mikään valmis ole todellakaan. Että en mä sitä tarkoita, mutta se, että tuntuu, että mä jotenkin pystyn seisomaan minuna aika vahvasti. Että toki toisina hetkinä paremmin kuin toisina, mutta siis silleen, että tietyllä tapaa semmoinen niin kuin perus niin kuin olemus ja ajatus itsestä on oikeasti aika selkeä. Ja semmoinen, että mä oon tämmöinen, nämä on mun arvot, mä pystyn seisomaan niiden takana, mä pystyn seisomaan itseni takana ja jotenkin silleen, mä oon tyytyväinen siihen, kuka mä oon ja missä mä oon tällä hetkellä. Että ja en halua kuulostaa just semmoiselta, että jotenkin ajattelisin, että olen valmis yksilö, ei todellakaan, mutta se, että on sitä ollut hyötyä, että on niin nuorena tehnyt niin paljon töitä itsensä kanssa ja ollut tosi paljon myös niin kuin silleen pään sisällä miettimässä asioita ja jotenkin silleen, että kaikki arvomaailmat, kaikki kuka mä oon, mitä mä haluan elämältä, niin kuin, tiedätkö, kaikki ne vähän niin kuin ristiriitaiset fiilikset siitä vaikka, että haluanko mä tämmöistä elämää vai haluanko mä tämmöistä elämää ja onko tämä oikein vai onko tämä oikein ja mikä on väärin. Ja tiedätkö, kaikki se sekamelska, mikä siinä päässä oli se muutaman vuoden ajan, niin sitten kun se rupesi selkeytymään, niin sitten tajus vähän niin kuin, että mullahan on aika vahva se oma semmoinen. Ja se tuo vähän niin kuin myös semmoista sisäistä turvaa, kun oppinut tunteet. Se ei tule niin kuin ulkopuolelta se jotenkin se, että niin kuin alkuun tuntui vähän niin kuin haastavalta se, että kun ulkopuolelta oli tullut niin vahvasti ne säännöt ja muuta, ja että minkälaista elämää eletään, niin sitten kun vähän niin kuin löysi sen oman vähän niin kuin ns-tien, niin se, että on jotenkin turvallisempi fiilis jotenkin, ja luottaa jotenkin itsensä enemmän. Niinpä, ja on semmoinen niinku rauha itsensä kanssa. Joo. Silleen, että voi myös, niinku, tai silleen, että mä niinku, tiedostaa myös sen, että aina elämässä voi oppia uusia asioita ja kehittyä jossain, mutta silleen, että on semmoinen rauha ja vähän niin kuin silleen, että antaa myös itselle semmoisen, tiedätkö, siis sallii myös itselle sen, että voi myös olla jossain asioissa vielä vähän tietämätön. Joo. Mutta sitten musta tuntuu, että just se, että kun on käynyt tommosia tosi niin kuin vaikeitakin aiheita läpi ja miettinyt tosi paljon, niin
pystyy silleen olemaan niin kuin aika rauhassa sen kanssa, silleen, että tietää, että pärjää. Ja, niin kuin, Vähän niin kuin tietää, kuka on silti. Tietää, että on voinut miettiä silleen, että kumminkin kuin vaikea tuommoisesta yhteisöstä, uskonnollisesta yhteisöstä on lähteä pois, niin tietää, että mä oon käynyt tuommoisen kamppailun, että mä niin kuin aika varmasti pärjään tässä elämässä niin kuin silleen itekseni, koska on niin kuin tehnyt tuommoisen työn sen eteen, että on tällä hetkellä niin kuin tämmöisessä pisteessä. Ja sitten ehkä niin kuin sekin just, että silloin kun on lähtenyt, vähän niin kuin on rauhannut tämä kaksoiselämä ja on lähtenyt sitä lestadiolaisuudesta, niin sitten tuntuu, että sekin on tuonut vaan sitten, tietenkin se on ollut helpottava tunne, mutta sitten kun ei ole nimenomaan enää ollut niitä sääntöjä ja raameja ja oppeja ja kaikkia arvoja, minkä kanssa on kamppailu silloin aikaisemmin, niin vähän niin kuin jotenkin semmoinen, siitäkin tuli vaan se rauha, että nyt mä voin niin kuin itse selvittää. Mulla on vähän niin kuin kaikki ovet avoinna, vaikka siitä toisaalta tuli myös semmoinen kriisi, mutta sitten, en mä tiedä, se on vaan kyllä niin kuin sitten ollut helpottava tunne sen jälkeen, kun on sitten lähtenyt pois siitä. Niinpä. Mutta joo, itsekin kyllä niin kuin ihan ilolla ajattelen sitä, että on käynyt tommosia asioita läpi, ettei niin kuin ole mitään semmoista katkeruutta. Joo, ja sitten mä ajattelin jotenkin silleen, että on se varmasti tuonut vaikka muuhun itteenikin semmoista tietynlaista syvyyttä. Että kun on niinku, en mä tiedä, olisinko mä tämmönen, jos mä en olisi käynyt noita vähän niinku vaikeita asioita läpi. Että vähän niinku varmasti, ne ei nyt ihan älyt kokonaan on niinku sen vuoksi, miksi on tämmöinen kuin on, mutta silleen vähän niin kuin, että kyllä mä myös tykkään itsessäni nykyään siitä, että musta on syvyyttä ja herkkyyttä. Mä kanssa. Niin jotenkin silleen, että ennen mä olin silleen, että ärsytääkö mä näin herkkä ja tämmöinen niin kuin pohdiskeleva ja tämmöinen. Mutta sitten nykyään mä ajattelen silleen, että se on oikeasti aika siistiä. Siis sehän on niinku tosi iso rikkaus. On. Mutta mäkin muistan, että mä oon ajatellut silleen, että vitsi kun mä oon niin herkkä, että jotenkin, että olisi helpompaa, jos ei vaan niinku ei vaan tuntuisi sitä, mikään miltään. Ja tai niinku, että ei miettisi niin paljon näitä kaikkia asioita, että olisi vaan, tiedätkö, voisi vaan olla. Kun tuntuu, että jotkut vaan on sellaisia, että ei ne paljon mieti ja tiedätkö, silleen. Sitten, siis se varmasti on oikeasti. Mun mielestä joku tutkimuskin on joskus tehnyt sellaisilla ihmisillä, niin ne saattaa olla silleen, että ne ei vaikka murehdi niin paljon asioita tai näin. Mutta sitten mä ajattelen, että mä taas kun mä elän vähän niin kuin silleen niin jotenkin, tiedätkö, tunteella ja silleen on syvällinen, niin myös ne ihanat ja muut hetket tuntuu tosi isolta. Niin. Tai silleen vähän niin kuin tosi voimakkaana. Niinpä. Että en mä silti vaihtaisi tätä niin kuin pois. En mäkään. Mut joo, tuossa tuli aika hyvin. Niin tuli. Pitäisiköhän meidän lopetella tämä jakso niin tähän näin? Voidaan lopetella, Joo. jos ei tule enää mitään mieleen. Tuleeko sulle jotakin mieleen? Ei. Mullakaan ei tule. Kuppi on ihan tyhjä. Sama. Pullakin on ihan silleen, että nyt kotiin ja iltaruuan aika. Jep. Niin. Pulla on täällä taas vierailevana tähtenä. Niin on. Ketkä kuuntelee vaan pelkästään, että nämä videota, niin Pulla on täällä. Jep. Ollut messissä meidän tukena. Mutta hei, kiitos kun kuuntelit. Me seuraa meitä sosiaalisessa mediassa, eli TikTokissa on irti.podcast ja muualla on irti.podcast. Joo. Hyvä. Kiitos tästä jaksosta ja Kiitos paljon. ensi jaksoon taas. Ensi jaksoon. Moi moi! Moi.